No niin, tervetuloa tänne traumojen ja dissosiaatioasioiden äärelle. Ja valtavan isosta teemastahan tässä puhutaan ja katsotaan, mitä nyt tähän tuntiin saadaan sitten mahtumaan. Ja lähdetään vaan täältä etenemään sitten. Sen verran ihan vaan lyhyesti itsestäni, että nimi Tara Tuomisilta ja traumapsykoterapia työtä olen tehnyt noin vastaanottotyötä 14 vuotta. Ja Joensuussa siis vaikutan ja nykyisin toki sit etänä niin kun on helppo sitten tehdä monia asioita paljon laajemmin kuin omassa kotikaupungissa. EMDR käytän myös silmänliiketerapiaa, sensomotorista, eli kehon kanssa työskentelyä paljon työssäni ja sairaanhoitaja myös siellä olen, että se kehollisuus silläkin tavalla tuttua ja joogaopettaja olen myös. Ja varsinkin traumoissa tosi tärkeää tämä kehon ja mielen yhteistyö. Ja tästä lähdetään liikkeelle ja sieltä lähdetään ja toki varoitan myös mun vahvasta Pohjois-Karjalan murteesta, että sit voi joku joskus pyytää tulkkia, jos ei ymmärrä, että mitä mun sanat aina tarkoittaa. Yritän ehkä vähän nyt sit siistiä. Ja jos täältä kuuluu jotain ylimääräisiä ääniä, niin mun terapiakoira Kika on täällä messissä mukana täällä tilassa. Ja traumat. Todellakin niin kuin valtavan iso aihe. Ja näin voisi kyllä ajatella, että varmasti niin kauan kuin ihmisiä on ollut olemassa, niin on ollut sitten traumojakin. Eli erilaisia tapahtumia, jotka on sitten ihmiselle niin kuin ylivoimaisia jotenkin kestää. Ja näinkin voisi varmaan, vaikka se ehkä voi vähän yleistämiseltä kuulostaa, niin kuitenkin ajatella, että lähes jokainen ihminen kohtaa elämänsä aikana joko niin kuin itse traumaattisia tapahtumia tai sitten välillisesti, että ne koskettaa jotain läheistä tai ystävää, opiskelukaveria, työkaveria, sukulaista, että joku lähipiirissä on sitten kokenut, jos ei sitten itse. Ja vaikka niitä traumaattisia tapahtumia tulee paljon vastaan ihmisille, niin kaikki ei kuitenkaan traumatisoidu. Eli sekin on hyvä sit muistaa, että siellä vaikuttaa niin monet tekijät taustalla, että onko se tapahtuma ihmiselle enemmän sellainen tosi ikävä niin kuin tapahtuma, josta käsittelemällä pääsee sit yli siellä, vai onko se sitten sellainen trauma, jota oikeasti pitää ja tarvitsee sit käsitellä, että siitä pääsee yli. Ja tässä ihan sitten tätä määritelmää vielä, että mitä sillä trauma-sanalla yleensäkin niin kuin tarkoitetaan. Ja alun perin traumasana on ollut siellä meidän fyysisellä puolella, eli on puhuttu fyysisistä vammoista, esimerkiksi auto-onnettomuudessa ynnä muussa tällaisessa. Ja vieläkin toki on siellä käytössä, puhutaan traumakirurgiasta ja on traumapoliit ja näin, että se on fyysiselläkin siellä somaattisella puolella edelleen käytössä, mutta sitten myöhemmin se on laajentunut psyykkiselle puolelle, että on ruvettu puhumaan myös psyykkisistä traumoista. Ja psyykkisten traumojen tutkimus on lähtenyt sieltä sotatraumoista alun perin. Muun muassa Myers-niminen ihminen on tutkinut ensimmäisen maailmansodan jälkeen sitä, että kun ihminen, sotilas siinä tapauksessa palaa sieltä sodasta, niin sitten lähteekin tapahtumaan niin, että niitä moninaisia oireita alkaa tulla ja olla, ja ikään kuin se sota ei jää sinne menneeseen, vaan se seuraa sitten sinne siviilielämään vielä mukana. Ja sieltä on sitten lähtenyt nämä tutkimukset. Ja periaatteessa se, mikä traumatisoi, niin se voi olla mikä tahansa
itselle ylivoimainen tapahtuma, joka on sillä hetkellä kertakaikkisesti liikaa. Ja sellaisia kuitenkin, voisi sanoa, että sellaisia asioita, mitkä traumatisoi helpommin kuin joku toinen asia, niin on aina, että jos ollaan kuolemanvaarassa tai sitten joku läheinen on, että se niin kuin kirjaimellisesti henki on niin kuin uhattuna. Sitten myös kaikki tilanteet, missä kajotaan niin kuin fyysiseen koskemattomuuteen, esimerkiksi väkivaltatilanteet, raiskaukset ynnä muut tällaiset. Ja tunteet yleensä siinä, mitä koetaan traumatapahtuman aikana, voi olla kauhu, pelko, avuttomuus, niin kuin tämän tyyppiset tunteet. Ja voi olla myös nimenomaan sit se lamaantuminen sen kauhean pelottavan asia edessä. Ja tämä kokemus silloin, oli se mikä tahansa, niin se on niin kuin omat voimavarat ylittävä, eli se on aivan liikaa. Ja traumoihin voi liittyä paljon niitä tuntemuksia, että voi kokea olonsa hylätyksi, niin kuin vieraaksi, ulkopuoliseksi. Ja sellainen turvallisuuden tunne voi sitten järkkyä niin kuin todella pitkäksi aikaa. Ja joskus on näin, että niistä tapahtumista pääsee yli ihan, että puhuu vaikka ystävälle tai käy muutaman kerran ehkä jossain juttelemassa, jos se on mahdollista. Vaikka se voi olla koulukuraattori tai se voi olla terveydenhoitaja, jos on opiskelemassa, tai sitten ihan vaikka terveyskeskuksessa, että hyvin monenlaisia on, tai erilaiset kaikki kriisipuhelimet, mutta jos se kuitenkin osattaisiin tähän jotenkin siihen hätään vastata, että se tapahtuma ei lähde sieltä pois sieltä mielestä, että mitä kaikkea se tarkoittaa. Tässä on sitten nämä traumatyypit, niin kun tämä jakohan on karkeasti siis 2, ja vieläkin käytössä, tämä on ollut jo pitkään, eli puhutaan ykköstyypin traumasta silloin, kun se tapahtuma on yksittäinen tapahtuma, eli ajatellaan, että silloin taustalla ei välttämättä ole ollut mitään traumaattista, että voi olla ihan turvallinen lapsuus, nuoruus, ja sitten tapahtuu yksi asia, ja se voi olla väkivallan kohteeksi joutuminen, toki joku luonnonkatastrofi, mitä Suomessa vähemmän, muualla maailmassa toki sitten taas paljonkin, niin kuin nyt on vaikka ollut tämä Turkin Syyrian maanjäristykset, auto-onnettomuus ja oikeastaan mikä tahansa, taas se yksittäinen tapahtuma, mikä niin kuin syvästi järkyttää itseä ja on ylivoimainen. Kakkostyypin traumasta käytetään oikeastaan montakin nimeä, puhutaan kompleksisesta traumasta, emotionaalisesta traumasta ja nykyisin myös kehityksellisestä traumasta. Ja tämä tarkoittaa sitä sitten, että se ei ole yksi kerta, kun jotain tapahtuu, vaan siinä on sitten toistuvuus, ja toki nämä tilanteet voi joskus kestää sitten vuosia, 10 vuotta, todella pitkiä aikoja. Ja näissä puhutaan sitten esimerkiksi seksuaalisesta hyväksikäytöstä, koulukiusaamisesta, työpaikkakiusaamisesta, voi olla tietysti väkivallan kohteeksi joutumista myös, mutta kotona sitten esimerkiksi lapsuuden kodissa ihan se turvattomuus, joka voi jatkua pitkään. Ja voi liittyä siis tilanteisiin, missä vanhempien omat voimavarat ei riitä tuomaan sitä turvaa ja lohtua riittävästi lapselle. Ja siihen voi syynä olla tietysti monia asioita, mutta esimerkiksi päihteet, mielenterveyspulmat ja ihan myös kaikki taloudelliset suuret pulmat ja huolet, että sitä nimenomaan ehkä sellaista lohtua ja läsnäoloa ei niin kuin pysty tarjoamaan riittävästi. Ja tässä vielä näitä jäsentelyä näistä sanoista, eli tämä primääritraumatisoituminen, eli on sen mahdollisen tapahtuman niin kuin uhri, eli se, joka kokee tämän tapahtuman. Sitten tämä sekundääri, eli voi olla läheinen,
joka elää mukana tätä tarinaa sit myöhemmin, että mitä kaikkea on tapahtunut. Ja se voi olla sit myös silminnäkijä, eli silloin tämä uhri ei ole välttämättä tuttu, vaan se voi olla vaikka liikenneonnettomuus tai näkee jonkun pahoinpitelyn tai jonkun, mikä on itselle ylivoimainen tapahtuma, minkä näkee tapahtumaan toiselle ihmiselle. Ja tuossa voi sit vaikuttaa nimenomaan se oma historia, että mitä itsellä on siellä elämähistoriassa, niin minkälaiset tapahtumat ja minkä näkeminen voi sitten traumatisoida. Ja sijaistraumatisoituminen ja toi myös myötätuntouupumus, niin auttajan työssä olevia toki koskee sitten. Eli voi tulla kertomuksen kautta, eli ei ole itse mukana siinä traumatilanteessa. Ja tämähän voi siis tapahtua myös, jos kuuntelee niin kuin ystävää tai vaikka opiskelutyökaveria niin kuin monenlaisissa tilanteissa, että ei tarvitse siis auttajan työssä aina suinkaan olla tai vertaistukiryhmässä tai tällaisissa tilanteissa. Ja sijaistraumatisoitumisesta ajatellaan kuitenkin, että siellä on usein pitempikestoinen ikään kuin se altistuminen niille tarinoille, mutta kuitenkin se voi joskus olla se yksikin kerta, jos se tulee jotenkin tarpeeksi lähelle varsinkin niin kuin omaa elämää, niin voi sitten olla, että lähtee aiheuttamaan niitä traumaoireita. Ja myötätuntouupumus sitten sen myötäelämisen ja empatian kautta yleensä tulee niin kuin hiipimällä niin kuin pikkuhiljaa. Ja voi olla ihmisiä, että siellä on niin kuin, ajatellaan, että se on niin kuin loppuun palaaminen, sen takia jää vaikka sairaslomalle, mutta siellä voi sitten olla se taustasyy, että on nimenomaan tuo myötätuntouupumus. Ja tuohon voisi varmasti kuvatakin, että meillä ihmisillä on varmasti vähän semmoinen niin kuin oma empatia, niin kuin säiliö, mistä me jaetaan muille ihmisille sitä empatiaa ja ehkä myötätuntoa ja kannustusta, niin on niin tärkeää, että se säiliön pääsee sit itse aina täyttämään, olipa missä roolissa niin kuin tahansa, ystävänä tai ammattiauttajana. Että siellä on tavallaan mistä antaa, mutta jos ei saa sitä omaa säiliötä koskaan täytettyä, niin sieltä ei sit lopulta ole enää antaa toisillekaan. Niin sieltä sitten lähtee syntymään se myötätuntouupumus. Ja tässä on varmaan hyvä se vertaus niin kuin lentokoneessa, että happinaamari aina ensin omille kasvoille ennen kuin autat toista ihmistä. Ja tässä vielä vähän tarkemmin sitten tästä, että mikä kaikki niin kuin altistaa traumoille. Ennakoimattomuus on yksi asia ja kaikki sellaiset tapahtumat, mitä ei pysty kontrolloimaan. Ja lapsuudessahan tietysti monet asiat on tällaisia, että mitä huoltajat tekee tai mitä siellä kotona tapahtuu, niin lapsilla ei välttämättä ole hirveästi mahdollisuutta niin kuin vaikuttaa näihin asioihin. Ja sielläkin tietysti voi tapahtua niitä ennakoimattomia asioita, mitkä aiheuttaa sit pelkoa. Kiintymyssuhteessa, eli siellä jos ne huoltajien voimavarat ei riitä, niin siellä tapahtuva kaltoinkohtelu, mutta myös nimenomaan sellainen laiminlyönti. Eli voi sanoa, että aina ei traumatisoi se, mikä tapahtuu, vaan nimenomaan se, mikä jää tapahtumatta. Eli ei saa riittävästi sitä tukea, lohdutusta ja turvaa, eli niin kuin korjaavia kokemuksia, koska varmasti ihan jokaiselle lapselle tulee myös niitä tilanteita, jotka on pelottavia tai hankalia tai jonka jälkeen tarvitsisi sitä lohdutusta ja turvaa, ja jos se jää toistuvasti puuttumaan, niin se on sellainen asia, mikä voi myös traumatisoida. Ja se äärimmäinen stressi pitkään jatkuessa, ja nämä voi olla niitä tilanteita, että esimerkiksi koulukiusaaminen tai työpaikkakiusaaminen ja tämän tyyppiset, missä se niin kuin päivästä toiseen jatkuu se tilanne, eikä siihen niin kuin näytä tulevan niin kuin mitään apua, eikä tässäkään tapauksessa niitä korjaavia kokemuksia. Sosiaalisen tuen puuttuminen on myös tosi merkittävä.
koska ainakin minun asiakastyön kautta se näyttäytyy kaikkien näiden vuosien varrella. On siis lastensuojelussa myös tehnyt vuosia töitä, niin nimenomaan se voi pelastaa tosi paljon, jos siellä on yksikin ihminen, joka on jotenkin sellainen tukea antava, rohkaiseva, kannustava. Joskus se on naapuri, joskus se on opettaja, joskus se on jonkun harrastuksen vetäjä, joka niin kuin pysähtyy kuuntelemaan, että mitä sulle nyt kuuluu, onko kaikki hyvin. Ja toki vaikka kouluterveydenhoitaja tai hyvin niin kuin monenlaiset henkilöt tai vaikka isovanhemmat. Ja tietysti myöhemmin sitten niin kuin ystävätkin ilman muuta. Ja siksi puhutaankin tästä vaille jäämisen traumasta, mikä voi tehdä sitten elämään sitä pitkällä aikavälillä semmoista ulkopuolisuuden tunnetta. Et moni kuvaa, että menipä minne tahansa sit elämässä, niin aina on sellainen olo, että olisi jotenkin ulkopuolella silloinkin, kun vaikka on jossain ryhmässä, niin se olotila on siellä sellainen ikään kuin ei kuuluisi. Ja siellä on sitten juuret usein siellä jo lapsuudessa. Tässä sitten sen verran meidän aivojen toiminnasta, kun ne kuitenkin meillä vaikuttaa, niin kuin voisiko sanoa ihan kaikkeen. Tuossa alhaalla no, matelia-aivot puhutaan silläkin nimellä, eli meidän vanhin aivojen osa, eli mikä on hyvin samantyyppistä, mitä on niin kuin eläinmaailmassa myös. Ja tärkeä aivojen osa, koska tämä niin kuin meidän henkiin jäämisestä paljon huolehtii. Ja jos me kuullaan vaikka joku kova ääni yhtä äkkiä, nytkin jos nyt ollaan kaikki eri paikassa, mutta jos kuultaisiin samantyyppinen kova joku vaikka pamaus nyt, niin me kaikki reagoitaisiin vähän eri tavalla siitä riippuen, mitä meidän historiassa on tapahtunut, mutta nämä vanhimmat aivorakenteet, eli ne on matelia-aivot, ottaisi sieltä varmasti hallintaan tilanteen ja taistele pakene reaktio ja semmoinen skannailu, että mitä nyt tarvitsee tehdä, että tarvitseeko juosta turvaan, mennä pöydän alle vai onko syytä jäädä paikalle odottamaan. Ja esimerkiksi paniikkikohtaukset on niitä olotiloja, jossa voisi ajatella, että nuo liskoaivot ottaa ikään kuin, kaappauksen. Nisäkäsaivot sitten on taas se vähän nuorempi osa niin kuin ihmisen aivojen kehityksessä, ja siellä on sitten tunteet tosi vahvasti. Eli esimerkiksi se ulkopuolisuuden tunne, mihin tuossa jo viittasin, tai sitten vaikka ystävän tai parisuhteessa tulevat kaikki riidat ja tunnereaktiot, niin ne kuuluu sitten tuolle aivojen osa-alueelle. Ja sitten viimeisimpänä on tämä meidän kehittynein, se etuotsalohko, aivokuori tässä, minne meillä kuuluu sitten tämmöinen järkeily ja asioiden yhdistäminen ja päättelykyky. Ja tarkoitushan olisi, että nämä 3 aivojen osaa pitkin päivää toimisi niin kuin synkassa keskenään, että jos tarvitsee säikähtää, niin okei, matelia-aivot toimii enemmän, mutta kun vaara on ohi, niin sitten taas nisäkäsaivot ja etuaivokuori ottaa sitten ohjat ja huomaa, että tilanne ei ollutkaan vaarallinen ja siitä päivä jatkuu. Mutta traumoihin liittyy se, että tämä systeemi voi olla niin kuin häiriintynyt sillä tavalla, että jos vaikka säikähtää päivällä jotakin, niin siinä voi mennä loppupäivä sitten tosi hankalassa ja ahdistuneessa olossa. Eli ei palaudu tavallaan se meidän semmoinen päättely ja järkeily sitten ihan samalla tavalla. Ja tähän väliin taas just muistutan, että tässä kaikki, mitä tänään tässä sanon tämän tunnin aikana, niin tämä on semmoista mutkat suoraksi vetämistä, eli täällä on paljon sitten oikeasti nyansseja asioissa. Et älkää ihmetelkö. Ja ehkä tähän aivojen toimintaan liittyen, mikä ihan arjessa voisi olla sellaista oleellista, että jos jotain kamalasti säikähtää ja tuntuu, että siitä ei pääse jotenkin niin kuin yli, niin yksi nopeimpia tapoja saada meidän tämä päättelykyky ja sellainen järkeily taas takaisin mukaan, niin on huumori ja toinen on uteliaisuus, semmoinen leikkimielisyys. Ja jos on jotain säikähtänyt, niin se huumori voi olla tosi vaikea siinä kohti, jopa mahdoton, mutta uteliaisuuden pystyy ehkä herättämään.
että mitä nyt tapahtuu, mä reagoin tällä tavalla, onko tämä tuttua, eli vähän sellaisia ehkä kysymyksiä itselle, niin se voi lähteä helpottamaan sitä tilannetta. Tässä sitten tästä trauman taipumuksesta niin kuin piiloutua, ja nimenomaan se on haastavaa, koska se nimenomaan voi piiloutua ihmiseltä itseltään. Eli voi tulla välttelykäyttäytymistä, että se elämä lähtee niin kuin kapeutumaan. Voi olla vaikea solmia ihmissuhteita, tai jos niitä solmitaan, niin voi olla joka tapauksessa vaikea luottaa ihmisiin. Traumoihin liittyy usein se, että niin maailma kuin ihmisetkin voi näyttäytyä epäluotettavana, usein ihan hyvästä syystäkin omasta historiasta johtuen, ja maailma sinällään niin kuin vaaralliselta paikalta vaikuttaa. Ja tässä tämä dia tästä, että pinnan alla tässä on tämä dissosiaatio ja traumat, ja päällä ihan hurja määrä erilaisia asioita, mitkä voi niin kuin näyttäytyä. Siellä on painajaisunista häpeän tunteisiin, erilaisiin kipuihin, epätodellisuuden tunteisiin, muistinpulmiin, tunteiden säätelyn vaikeus, masennus, paniikki, unettomuus, syömisen ongelmat. Eli traumat voi näyttäytyä todella monella tavalla. Ja yleensä on usein niin, että jos haetaan apua, se voi olla kehollisiin asioihin tai sitten tullaan ihan niin kuin terapiaan, psykoterapiaan, niin välttämättä ei todellakaan puhuta ensin niin, että mulla on niin kuin traumoja, vaan tullaan vaikka sen takia, että mä oon ihan niin kuin lopussa, että mä nukun niin huonosti ja näen painajaisia tai en pysty unohtamaan vanhoja asioita. Tai sitten elämässä toteutuu joku samantyyppinen kaava, että huomaa vaikka aina olevansa jossain tosi haastavissa ihmissuhteissa, jossa tulee vaikka kohdelluksi huonosti ja haluaa sitten käsitellä sitä, että miksi näin tapahtuu, että en ymmärrä itsekään. Eli nuo syyt voi olla hyvin moninaisia ja miten näkyy, niin voi olla hyvin moninaista. Ja tuossa niitä seurauksia, niin kuin joitakin on tähän laitettu. Eli muutokset minäkäsityksessä, eli voi tulla niitä uskomuksia, mitkä tietenkään ei ole totta, mutta ihan vahvoja uskomuksia, esimerkiksi, että olen huonompi kuin muut, en ole riittävä, en ansaitse hyviä asioita, olen hävettävä. Eli hyvin niin kuin tällaisia, mitkä ei voi olla vaikuttamatta jollain tavalla sinne arkeen tai ihmissuhteisiin. Tuo tehottomuus ja äärimmäinen tehokkuus voi olla tietysti, että jos on niin kuin enemmän olla alivireystilassa, eikä sellaista vähän masennuksen tyyppistä, niin tietysti voi olla, että ei pääse jopa sieltä sängystä niin kuin ylös ollenkaan, jossain vaiheessa ainakin, tai sitten on semmoista alisuoriutumista ja myös välttelyä. Voi olla, että on vaikea lähteä tekemään niitä asioita. Äärimmäinen tehokkuus taas voi tarkoittaa sitä, että tekee 24/7 melkein asioita ja sitten voi olla tietysti, että uuvuttaa sitten itsensä siinä kohti. Joskus se on myös ihan sitten pakenemista, että sitä omaa mieltä ja niitä ajatuksia ja kehollisia tunteita ei jaksaisi kuunnella, niin on helpompi aina niin kuin tehdä jotain tai olla ihmisten seurassa tai harrastaa, tehdä töitä. Ja tuo energiasäätely liittyy samaan asiaan, että on vaikea tunnistaa, että paljon siellä omassa akussa ikään kuin on virtaa tai onko se aina vähän niin kuin vähissä ja sitä ei saa sitten ladattua koskaan täyteen. Ja voi olla sitten tosi paljon semmoista uupunutta oloa. Uskomuksiin liittyy myös tunne, että olen pilalla tai jotenkin vahingoittunut, tuon tyyppiset ajatukset. Ja nämä ei useinkaan siis ole sellaisia selkeitä, että ne on edes tietoisuudessa, että minulla on tällainen ajatus, että olen pilalla, vaan ne sitten sieltä alitajunnasta voi niin kuin, ikään kuin löytyä.
Ja traumojahan voi kuvata vaikka vähän niin kuin kapselina, että ne on siellä jossain mielessä ja voi olla, että niistä ei ole niin kuin mitään tietoa, että ne aiheuttaa vaikka ahdistusta ja jotain kehollisia oireita ja sitten tulee joku triggeri tai muistuttaja näistä trauma-asioista, niin ne kapselit lähtee ikään kuin vuotamaan, eli voi lähteä tulla tietoisuuteen joko muistoja tai ihan asioita myös, jotka on muistanut, niin tulee vasta se tietoisuus, että näähän on mulle itse asiassa aika hankalia ja kipeitä asioita, ja nämä vaikuttaa vielä tänä päivänäkin mun elämään. Syyllisyyden tunteita voi olla paljon, ja ne voi liittyä ihan jonkin lapsuusaikaan, milloin ei tietenkään oikeasti olisi voinut niille asioille niin kuin mitään tehdä, vaikka mitä perheessä tapahtuu, mutta lapsella on usein se ajatus, että jos olisi itse tehnyt jotain toisin, niin asiat olisi mennyt niin kuin paremmin. Ja on vaan hyvä tunnistaa tuollaiset tunteet. Häpeä. Ja häpeä on sillä tavalla kanssa niin kuin piiloutuu ja hankala tunne, koska jos otetaan vaikka koulukiusaaminen esimerkiksi, niin usein sillä nimenomaan uhrilla on se häpeän tunne, vaikka toki se ei niin kuin hänelle kuuluisi, mutta tähän traumoihin kuuluu tämä mekanismi, että se häpeän tunne voi olla nimenomaan siellä uhrilla. Ja usein onkin. Mutta siinäkin on jo se tunnistaminen, voi lähteä sitä asiaa jotenkin purkamaan ja auttamaan, että tunnistaa, mistä on kyse. Vähättely voi olla että niiden asioiden vähättely tai joskus sen vähättely, mitä ne aiheuttaa niin kuin tänä päivänä. Esimerkiksi, että en muutenkaan haluaisi mitään parisuhdetta tai ystäviä, että muutenkin tykkään olla yksin, että en halua niin kuin ihmisiä lähelleni, koska en heihin luota. Ja toki voi siis olla muutenkin, että ei halua olla hirveästi ihmisten kanssa, mutta joskus siellä on sitten traumat syynä, tai että ei lähde opiskelemaan sinne, minne haluaisi, tai hae töihin sinne, minne ehkä haluaisi. Että siellä on se niin kuin pelko, että minä en osaa tai pysty. Tunnesäätelyn vaikeudet, ja sitä moni kuvaakin, että se on niin kuin vuoristoradassa se olotila, ja läheisiin ihmissuhteisiin voi sitten erityisesti liittyä. Jos lapsena meillä on ne huoltajien kanssa se lähin kiintymyssuhde yleensä, niin aikuisuudessa se on usein sitten puoliso, jossa voi mahdollisesti kaikista eniten näyttäytyä sitten ne pulmat siinä tunnesäätelyssä. Ja tämä voi tarkoittaa vaikka arkisia asioita, että jos puoliso lähtee harrastukseen, niin se oma olo on niin kauheata, voi tulla vaikka hylkäämisen pelko, että se aiheuttaa tosi voimakkaita reaktioita, jotka sitten taas voi niin kuin aiheuttaa myöhemmin sit niitä häpeän tunteita itselle, että miksi mä niin kuin noin reagoin. Ja itsetuhoiset ajatukset voi ihan tietysti kaikki, mitä olen tässä jo puhunut, jos se on paljon tällaisia pulmia ja sitten jos ei ole vielä edes tiedossa, että kyse on mahdollisesti traumoista, niin moni miettii just sitten, että mistä nämä kaikki tulee, nämä ajatukset ja tunteet ja miksi mä pelkään näin monia asioita tai miksi mä suutun niin kovasti näistä tietyistä asioista. Ja ihan jos se tieto sitten, miten nämä traumat meissä toimii, niin voi lähteä ainakin vähän helpottamaan. Tässä on sitten kuvattu sietoikkuna sanalla. Tästä käytetään vireystilan säätelystä monta muutakin nimeä, mutta tämä on ihan sillä tavalla tärkeää, että olisi itse aina jollain tavalla tietoinen, että milloin on tuossa niin keskellä on tuommoinen optimaalinen olotila, että ollaan omassa sietoikkunassa. Eli siinä on niin kuin keho on aika rauhallinen, on semmoinen turvallinen, aika hyvä olla. Tuossa esimerkiksi jos opiskelee, niin aika helppo keskittyä, muisti toimii ihan hyvin, helppo pitää taukoja tarvittaessa ja semmoinen just niin kuin keho ja mielen tasapaino. Sitten tuossa ylhäällä tuo ylivireys on kuitenkin ehkä vielä yleisempi tuossa traumojen yhteydessä. Toki alivireyskin, mutta ylivireyden moni kuvaa, että tuntuu, että on koko elämänsä ollut tuossa ylivireystilassa. Ja siihen liittyy se stressin tunne ja nimenomaan meidän kehossakin on ihan stressihormonit, kortisolit silloin
liikenteessä ja univaikeuksia siitä usein seuraa. Ja voi olla sitten ihan niin kuin voimistuneet sellaiset aistiärsykkeet, että ihan kaikki äänet, valot, kaikki tällaiset tuntuu myös niin kuin ihan liialliselta. Ja toki ne voi liittyä siis monen muuhunkin asiaan. Ja tämä ylivireys on varmaan yksi syy, minkä takia traumaoireet ja neuropsykiatriset oireet voi mennä vähän sekaisin ja päällekkäin. Eli jos siellä kehossa on koko ajan se valppaus, että ikään kuin olisi joku uhka koko ajan meneillään, että keho ja hermosto reagoi niin se vaikuttaa muistiin ja keskittymiseen ja kaikkeen mahdolliseen, niin silloin voi tulla just niitä ajatuksia, että onkohan tässä joku ADHD tai jotakin, niin voi ollakin kyse sitten traumaoireista. Toki ne voi olla myös päällekkäin. Alivireys on sitten enemmän sellainen, mikä liitetään esimerkiksi masennukseen, on semmoinen turtaolo, ajattelukin voi olla ihan vaikeaa ja ei halua nähdä ehkä ihmisiä, tosi haluton ja sellainen väsynyt olotila. Ja traumoihin nimenomaan tässäkin voi se vuoristorata liittyä, että ollaan ylivireystilassa, tehdään tosi paljon asioita, sitten tulee se tipahdus tuonne alivireystilaan ja ollaan ihan niin kuin aivan poikki ja sieltä sitten taas ehkä nousee se vireystaso. Eli on tosi hankalaa pysyä niin kuin tuossa sietoikkunassa. Ja tämä on siis taito, jota voi niin kuin harjoitella koko ajan, eli se ei ole siis koskaan liian myöhäistä. Pienenä vauvana tämä sietoikkuna on ihan pikkuriikkinen ja sitten niiden huoltajien kanssa harjoitellaan yhdessä vuorovaikutuksessa. Tässä sitten vielä neuroseptio, mikä on Borgesin kehittämä tämmöinen termi, millä me arvioidaan koko ajan, eli meidän turvallisuustutka toimii ihan koko ajan, että me arvioidaan, onko tämä tilanne turvallinen vai onko tämä uhkaava vai onko tämä hengenvaarallinen. Ja traumat voi tähän vaikuttaa niin nimenomaan usein niin päin, että ihan tavalliset arkiset tilanteet ja asiat koetaan uhkaavana. Ja se voi olla niin kuin ihan konkreettisia semmoisia säpsähdyksiä ja säikähdyksiä pitkin päivää, mutta myös ihan niin, että toisen ihmisen sanat koetaan jotenkin uhkaavana tai pahantahtoisena. Et myös sitten tämän tyyppistä. Ja tähän neuroseptioon liittyy myös se, että aina kun meillä ihmisillä tulee taistelepakenen reaktio, että sillä ei ole väliä, onko se karhua pakoon vai ihan vaikka luetaan joku semmoinen viesti tai sähköposti, josta menee ihan niin kuin tolaltaan, niin sen jälkeen sitten tulee taas se arvio, että onko tilanne turvallinen, että olo rauhoittuu, mutta jos taistelepakene ei auta, niin sitten tulee se lamaantuminen. Ja traumaattisissa tilanteissa tämä voi tapahtua useinkin, eli se tilanne on täysin niin kuin ylivoimainen, ja silloin meidän hermosto lähtee suojelemaan meidän henkeä niin, että se tekee meille lamaantumisreaktion, eli elää maailmassa valekuolema. Ja se on sitten pulma myöhemmin, koska voi olla, että tämä itse tapahtuma tai tapahtumat on olleet takana jo niin kuin vuosikausia sitten, mutta nimenomaan meidän keho ja hermosto reagoi niin kuin se tapahtuisi vieläkin. Ja varsinkin, jos siihen on joku muistuttaja tai triggeri. Otetaan tähän lyhyesti tuo perhostapuutus. Ja tämä siis harjoitus, jolla voi rauhoittaa olotilaa, tai sitten jos on alivireystilassa, niin vähän niin kuin nostaa sitä vireystasoa. Ja on kehitetty tuonne katastrofiolosuhteisiin alun perin, kun on tarvinnut auttaa monia ihmisiä kerralla, eikä ole voinut niin kuin yksi ihminen kerrallaan auttaa, vaan on pitänyt isoja joukkoja auttaa. Ja käytetään ympäri maailman tälläkin hetkellä. Ja laitan pikkasen, käännän tuota kameraa. Ja tämä yksinkertaisuudessaan tarkoittaa sitä, että voi ikään kuin lukita peukalot tai sitten jättää ne irralleen. Ihan kumpi on itselle miellyttävämpi. Kädet on siellä rintakehän päällä, siellä kun solisluitten lähellä. Ja tästä lähdetään vaan rauhalliset hengitykset aina ja vuorotahtiin rauhalliset taputukset. Ja
jos kuuntelet tätä, niin kokeile ihmeessä samalla. Nyt tehdään vaan ihan pieni hetki, mutta tätä kannattaa sitten aina muutama minuutti tehdä. Ja tämä voi lapsillekin opettaa ihan mainiosti. Ja monesti lapset tykkääkin tätä tehdä. Se voi olla esimerkiksi illalla aika rauhoittava. Ja sitten kun on aikansa tehnyt, tämä voi olla myös vähän semmoinen niin kuin meditaatioharjoitus, jo voi yhdistää vaikka jonkun asian tai paikan, semmoisen turvapaikkatyyppisen, missä on niin kuin hyvä itsellä olla. Sitten kun lopettaa ne taputukset, niin ottaa kädet rauhallisesti sieltä pois. Eli ihan sama, jos olisi niin kuin lasta pitänyt kiinni ja rauhoittanut, niin ei oteta yhtäkkiä käsiä pois, vaan niin kuin rauhallisesti. Suosittelen kokeilemaan. Tämä toimii aika moneen asiaan. No, keho pitää kirjaa. Eli siellä meidän kehomuistissa on kyllä meidän historiassa tapahtuneita asioita. Ja mihin tuossa aikaisemmin viittasinkin, niin se on usein juuri se pulma, että keho jää toimimaan epätarkoituksenmukaisesti. Eli sieltä tulee koko ajan sitä signaalia, että nyt on vaarallista ja uhkaavaa. Ja käytännössä se voi näkyä vaikka ahdistuksen tunteena ja semmoisena epämääräisenä. Se voi olla vähän niin kuin pelon tunne myös. Ja itse kuitenkin niin kuin tunnistaa, että siinä tilanteessa ei varsinaisesti ole mitään pelättävää, mutta se tunne siellä kuitenkin on. Ja traumoihin ja dissosiaatioon liittyy usein ihan vuosienkin ihan lääkärikierteet myös näiden fyysisten kipujen vuoksi. Yleisimpiä on kehon jännitystilat, kaikki lihaskivut, migreeni ja yöpurenta. Ajatellaan, että migreeniäkin on noin 500,000 ihmisellä diagnoosi Suomessa, niin oikeasti varmasti paljon enemmänkin. Ja voi liittyä myös näihin trauma-asioihin, unettomuus ja väsymys kanssa, minkä takia usein haetaan apua. Ja erilaiset vatsa-alueen, myös kaikki suoliston pulmat. Ja en lähde kirjaa nyt kaivamaan, mutta kirjan nimi on Syvälle ulottuvat juuret, niin siellä on sitten paljon tietoa ja tutkimusta ihan siitä, että miten traumat vaikuttaa meidän kehoon ja miten käsittelemättömät traumat vaikuttaa pitkällä aikavälillä sit meidän ihan näihin vakaviin sairauksiin, eli esimerkiksi astma, sydänkohtaukset ja ihan hyvin tällaiset moninaiset sairaudet, millä ei ehkä ole ajateltu, että miten paljon sillä omalla historialla on tekemistä sitten niiden sairauksien kanssa. Ja varmasti yksi tekijä on siis se jatkuva stressitila ja ylivireystila, mikä voi johtua traumoista. Se on hyvin kuormittavaa elimistölle. Ja varsinkin sitten tuohon kakkostyypin, eli emotionaaliseen kompleksiseen traumaan voi liittyä tämä dissosiaatio, mikä on siis selviytymiskeino niissä tilanteissa, jotka on ylivoimaisia siinä hetkessä kestää. Ja silloin se on niin kuin erittäin tarpeellinen, että se tapahtuu, mutta sitten myöhemmin nimenomaan taas voi jäädä niin kuin ikään kuin päälle ja kääntyä itseään vastaan niin, että ihan arkisissa tilanteissa tulee sitä oloa, että on esimerkiksi epätodellinen olo, voi olla itsestä tai sitten muusta maailmasta epätodellinen olo, voi olla olo, että on sumussa ja voi tulla olo, että niin kuin on vaikea ajatella, toki niitä pelon ihan kauhun tunteita myös siellä arjessa, eli hyvin moninaisia oireita ja nimenomaan tämä, että se on alun perin ollut ihan niin kuin todella tärkeä suoja- ja pelastuskeino kuin se dissosiaatio, mutta sitten se on kääntynyt ikään kuin itseään vastaan usein. Ja niihin kokemuksiin, mitä siellä lapsuudessa voi olla, niin vaikka esimerkkinä, että jos itselle tapahtuu jotain kamalaa, niin sitä katsoo ikään kuin sieltä vaikka yläpuolelta tai jostain ulkopuolelta sitä tilannetta, että ei ole enää omassa kehossaan sitä kokemassa. Ja tästä se määritelmä on, että se on niin kuin erottumista, hajoamista, lohkoutumista voisi olla, että hyvin monella tavalla, että mitä siellä mielessä tapahtuu. Eli ne muistot
meillä, jos nyt, mikä nyt ikinä onkin normaalia, mutta nyt lainausmerkeissä semmoinen normaali muisto, niin se on siellä elämän janassa niin kuin suurin piirtein siellä, jos se tapahtuu vaikka 510 vuotta sitten, niin se on suurin piirtein se tuntuukin siltä, että siitä on jo 510 vuotta. Ja siihen muistoon voi liittyä vaikka tuoksuja tai ääniä tai jotain ihan tunnemuistoja. Mutta sitten traumoihin voi liittyä, että siellä on sitä pirstaleisuutta ja se muisto ei ole välttämättä siellä kohdassa elämän janaa, siellä mielessä, missä se niin kuin oikeasti olisi, vaan voi tuntua, että se tapahtuu eilen, vaikka siitä oli 5 vuotta. Tai sitten tulee niitä traumamuistuttajia, eli vaikka joku ääni muistuttaa tai jonkun henkilön hahmo, tuoksu, niin sitten tapahtuu sitä uudelleen elämistä, että ainakin jokin itsessä elää sitä traumatapahtumaa niin kuin se tapahtuisi nyt. Ja tässä sitten vähän tätä dissosiaatiota selitetty vielä sitten meidän ikään kuin toimintajärjestelmien kautta. Että voi ajatella, että meillä on niin kuin lajin säilymisen järjestelmä ja puolustuksen toimintajärjestelmä. Ja tuossa lajin säilymisessä nimenomaan, että se vireystila on meillä, siellä ollaan vähän niin kuin sillä sietoikkunassa keskellä, siellä pystyy leikkimään ja tutkimaan ympäristöä. Siellä on seksuaalisuus, energian säätely, pidetään huolta muista, mutta myös itsestä. Ja ne on nimenomaan sit niitä taitoja, mitä siellä lapsuudessa jo opetellaan. Sitten meillä on tämä puolustuksen toimintajärjestelmä, mikä on siis todella tärkeää, että se siellä on, että me osataan niin kuin vaaran tullen ihan vaikka suojatella kävellessä, niin osataan varoa, jos auto tulee liian nopeasti tai varoa, joskus ehkä epämääräisiä ihmisiäkin. Mutta nimenomaan sitten, että kun se tilanne on ohi, niin olisi tarkoituksenmukaista, että me palattaisiin takaisin tuohon olotilaan, että meillä on taas ihan turvallinen ja rauhallinen olo. Mutta traumien myötä tämä on usein niin kuin häiriintynyt ja järkkynyt tämä systeemi, eli ollaan paljon täällä puolustautumisen järjestelmän niin kuin puolella enemmän. Ja tässä sitten muutama dia vielä, miten tämä ajatellaan olevan, kun puhutaan persoonallisuuden rakenteellisesta dissosiaatiosta, joka on siis oma teoriansa. Ja muistaessani sanon tähän kohtaan, että näistä varmaan ollaan jonkun verran aina eri mieltä, että miten nämä asiat menee, ja jokaisella ihmisellä on totta kai aivan yksilöllinen kokemus esimerkiksi dissosiaatiosta, ihan niin kuin ei ole kahta samanlaista masennusta, ei ole dissosiaatiotakaan, mutta niin kuin jotain lainalaisuuksia kuitenkin on, että jotain niin kuin yhtenevää. Ja tässä on kuvattu niin kuin primäärirakenteellinen dissosiaatio, se ajatellaan, että on ikään kuin tuommoinen päiväminä, ja sitten sieltä on yksi emotionaalinen persoonallisuuden osa niin kuin irrottautunut. Ja se voi olla näin, että päiväminä elää niin sanotusti, taas vähän niin kuin lainausmerkeissä sitä normaalia elämää, päivisin tekee asioita, harrastaa ihmissuhteita, mutta sitten esimerkiksi ilta- ja yöajat voi olla tosi vaikeita ja ahdistavia, ja silloin voi tulla esimerkiksi painajaisia ja erilaisia traumamuistoja. Ja joskus on myös niin, että niitä ei sitten taas aamulla ja päivällä edes muista kunnolla, vaan se päiväminä on jotenkin niin erillään. Ja voi olla myös niin, että yötkin on vielä niin kuin suht ok, mutta nimenomaan sitten ne traumalaukaisijat, eli triggerit, joku asia muistuttaa ihan päivälläkin, niin silloin sitten ikään kuin tuo puolustautumisen järjestelmä tulee taas päälle. Sitten tässä tämä sekundäärinen dissosiaatio, eli tässä ajatellaan, että on taas niin kuin se niin sanottu päiväminä, ja
sitten näitä emotionaalisia persoonallisuuden osia voi olla paljon sitten jo enemmän. Ja usein onkin, että voi olla vaikka 5 tai 10 tai 15 tai että niin kuin erilaisia eri asioihin reagoivia osia itsessä. Ja käytännön elämässähän tämä näkyy eri tavoin ihmisillä, mutta monesti se on semmoista ahdistusta ja alivireystilaan tipahtamista tai ylivireystilassa oloa ja sellaista olon niin kuin sahaamista. Ja siinä mielessä ei ole mikään ihme, että traumoihin ja dissosiaatioon liittyy, että voi olla erilaisia diagnooseja ennen kuin löytyy tämä dissosiaatio. Että se, mitä ihmisillä esimerkiksi voi olla, niin on epävakaa persoonallisuus, masennus ja ahdistus toki, kaksisuuntainen mielialahäiriö, eli tämän tyyppisiä ennen kuin löytyy se traumadiagnoosi ja mahdollisesti siis dissosiaatio, mikä sitten lähtee selittämään niitä oireita. Ja taas sitten sitä mukaan, kun niitä traumoja ja muistoja, asioita pääsee käsittelemään, niin sitten voi olla, että ne esimerkiksi se epävakaus häviää, lähtee sieltä siis vähenemään sitten pois. Ja tuossa nyt vielä ihan niin kuin visuaalisesti yritetty kuvata tätä, että miten ne erilaiset muistot tai asiat voi sieltä sitten tulla sinne päiväminään. Ja nämä voi vaikuttaa monissa tilanteissa, että vaikka opiskellessa pitäisi pitää esitys, näihin esiintymisjännityksiin voi tulla paniikkioireita ja tosiaankin esimerkiksi se hylätyksi tulemisen pelko niin, että se lähtee vaikuttamaan jo sit ihmissuhteisiin tosi isosti. Ja jäin vielä hetkeksi nyt katsomaan, että oliko tämä eri vai sama. Pieni hetki. Ja näihin traumaattisiin muistoihin liittyy usein niitä niin kuin fobioita, eli niitä vältellään ihan viimeiseen asti, ihan täysin siis ymmärrettävästi, että ne halutaan painaa pois keinolla millä hyvänsä ja niin kuin, että niihin ei haluttaisi millään palata. Sitten tässä tämä dissosiaatio, eli DID, eli dissosiaatiivinen identiteettihäiriö, että jos ajateltaisiin niin kuin dissosiaatiota sellaisena janana, niin ihan ääripäässä on semmoista lievää dissosiaatiota, eli voi olla välillä semmoista epätodellista oloa itsestä tai maailmasta, just ahdistusta, tämän tyyppistä, että se on sen kanssa pärjää vielä hyvin, ja sitten toisessa ääripäässä on tämä identiteettihäiriö, missä sitten on tätä jakautumista selkeästi jo enemmän. Eli tarkoittaa sitä, että tässä on myös päivä minä on niin, että niitä on useampi. Ja tietysti siihen elämään vaikuttaa, että milloin nämä osat on syntyneet, miten hyvin niiden kanssa on jo kommunikoi ja pärjää, onko siellä yhteistyötä, koska voi olla niin kuin aikuisia osia, sitten voi olla lapsiosia ja totta kai siinä on omat haasteensa, jos tekee niin kuin aikuisen päivittäisiä asioita ja sitten tulee vaikka 6-vuotias osa paikalle, niin siellä on niin kuin elämässä sitten ne omat haasteensa sitten. Mutta terapia on tietysti yksi mahdollisuus, missä aina sitten tehdään sitä työtä, että heihin tutustutaan ja että ensinnäkin voiko toimia vaikka tiiminä nämä osat, koska siellä voi olla monenlaisia suhteita sitten näiden omien osien kanssa, että esimerkiksi voi olla, että nuoret aikuiset ei pidä lapsiosista ja niin poispäin, mutta hyvin yksilöllisesti. Ja vaikka varmasti niin kuin traumaterapian maailmassakin ehkä kauniisti puhutaan sellaista niin kuin eheytymisestä ja että osat tulee yhdeksi, niin se matka voi sinne toki olla niin kuin pitkä ja ehkä sekin, että kaikkihan eivät edes sitä halua, vaan että on ihan
kokevat, että elämä on just hyvä niin, että niiden osien kanssa pärjää, eli siis itsensä kanssa toisin sanoen, että ei ole sellaista tarvetta, että jotenkin kaikki sieltä ikään kuin yhdistyisi. Ja tässä nyt vielä tämäkin visuaalisesti, että miten tässäkin tulee näitä erilaisia emotionaalisia persoonallisuuden osia. Ja tietysti tämän takiahan sitten varsinkin aikaisemmin dissosiaatio on sekoitettu myös skitsofreniaan, mikä on sitten täysin eri asia, ja toivon ainakin itse, että tänä päivänä on jo niin paljon tietoisuutta, että näitä asioita ei enää sitten sekoitettaisi. Ja tässä niin kuin tämä ajatus, että voi olla useampi tällainen päivä minä, joilla sitten on nämä omat emotionaaliset persoonallisuuden osat vielä. Ja noista dissosiaatio-oireista tähän vielä nostettu noita ehkä kuitenkin yleisimpiä, eli nämä semmoinen epätodellisuuden kokemus ympärillä olevasta maailmasta. Se voi olla nimenomaan semmoinen sumuun tunne. Se voi olla tunne, että olisi jossain videokuvassa, eli kaikki tuntuu epätodennäköiseltä, tai sitten asiat voi näyttää isommilta tai pienemmiltä. Ja vaikeus tunnistaa joskus tuttuja paikkoja, joskus myös tuttuja ihmisiä. Sitten tuo depersonalisaatio, eli sitten se niin kuin kokemus itsestä on epätodellinen, ja se käytännössä voi tarkoittaa esimerkiksi, että jos katsoo vaikka omia käsiä, niin ne tuntuu vieraalta, tai sitten niitä ei kehosta jotenkin hahmota kunnolla. Ja joskus toki niinkin, että voisi sanoa, että koko kehoa suurin piirtein kaulasta alaspäin on vaikea niin kuin hahmottaa, missä menee omat rajat, mikä on oma keho. Ja erilaiset muistinpulmat, ne voi olla ihan semmoisia arkisia, ne voi olla vähän pitempiäkin muistikatkoja, ja näin voi liittyä sitten se, että näkee vaikka kotona, että olen käynyt syömässä, että siellä on ruoan muruja sillä pöydillä, mutta ei muista yhtään käyneensä, tai sitten kaupasta on ostettu asioita, joita ei muista, tai sitten, että on toistuvasti niin, että joku ystävä tai tuttu kertoo jotakin asiaa, missä on ollut mukana, mutta itse ei niin kuin yhtään tavoita, että oliko siellä todella, tai varsinkin, että sanoiko niin. Ja tuo sisäinen, no tässä nyt käytetään sanaa taistelu kahden tai useamman mielipiteen välillä, mutta toki se voi olla ihan keskustelua, ei tarvitse aina olla niin kuin taistelua. Ja varmaan jokainen ihminen tunnistaa ehkä sen, että voi niin kuin itsensä kanssa keskustella ja väitellä ihan niin kuin muutenkin, että ihan vaikka aiheesta lähdenkö lenkille vai enkö lähde, mutta tässä siinä on sit selkeästi ja enemmän semmoiset, eli näillä omilla puolilla tai osilla, mitä nimeä ikinä nyt kukin käyttää, niin voi olla ihan omat makutottumukset, oma tyyli pukeutua, omat mielileffat ja ihan omat taidot. Et toinen voi osata matematiikkaa ja toinen on taas jotain muuta. Eli niissä taidoissa voi tulla myös sit ihan niin kuin päivänkin aikana niin kuin muutoksia. Ja erilaiset äänet ja joskus ne myös kokemukset, että ne tulee jotain niin kuin häiriöitä ajatuksiin. Ja tämä on tietysti varmaan yksi syy, miksi se on joskus sitten skitsofreniankin sekoitettu. Ja tässä vielä niin kuin näitä erilaisia oireita, niin kuin oli jo siellä traumoista, siellä jäävuorimallissa, niin täälläkin nämä muutokset minäkäsityksessä. Ja aika moni on kuvannut just sitä, että jotenkin, että on ajatellut, että onko mä nyt jotenkin ihan hullu, että mulla vaihtuu ajatukset ja mielipiteet ja mun on tosi niin kuin vaikea säädellä mun tunteita ja sitten mä käyttäydyn välillä ihan niin kuin en haluaisi ja niin kuin hyvin
hyvin niin kuin sellaista, mikä tuo arkeen sitä hankaluutta. Erilaiset kivut voi olla, syömishäiriöt, yli-alivireystilat, masennus, ahdistus, muistinpulmat, näitä on varmaan tässä tullutkin jo. Mutta ehkä se, että hyvin moninaiset oireet, ja totta kai se on yksilöllistä, että mikä sitten kenelläkin korostuu, ja totta kai niin kuin ihmiset matkan varrella löytää näihin niin kuin itsekin ihan jo paljon niin kuin apukeinoja ja miten näiden kanssa pärjää. Et usein se voi olla se taustalla esimerkiksi se ahdistus ja sellainen niin kuin tyhjyyden tunne ja ulkopuolisuuden tunne, mitkä on niitä sellaisia tosi jotenkin häiritseviä. Ja no, tämä on tärkeää, että miten se dissosiaatio näkyy ulospäin. No välttämättä ja yleensä ei millään tavalla. Ja tässäkin ehkä, että jos ajatellaan vaikka niin kuin ihmisiä ja niin kuin ammattiryhmiä, niin varmasti ihan kaikissa ammattiryhmissä, ihan opiskelijoista lääkäreihin ja psykiatreihin tai ihan minne vaan, niin kaikissa ihmisryhmissä on ihmisiä, joilla on dissosiaatiota. Ja joskus myöskään aika läheiset ihmiset eivät tiedä tästä pulmasta, koska ihmiset eivät välttämättä sitä kerro. Ja tuossa noista vaihdoksista sitten enemmän liittyen tuohon dissosiaatiivisen identiteettihäiriön, että voi olla sitten ihan siinä niin kuin pukeutumisessa ja mikä on ja mitä itselle tullut vastaan, niin just voi olla, että osa itsestä on vegaani, osa syö vaikka lihaa esimerkiksi, niin siellä on toki omat kompromissinsa sitten tehtävä. Mitä voi tehdä? No, tuo turvallisuuden varmistaminen on ainakin ihan tietysti se ykkösasia, ja varsinkin jos ihminen on tilanteessa, missä hän edelleen on turvattomassa olosuhteessa tai joutuu vaikka väkivallan kohteeksi, niin tietysti se olisi se ensimmäinen asia, että ihmisen saa turvaan. Ja sitten taas tämä turvallisuuden varmistaminen, vaikka olisikin ihan jo, vaikka asuisi ihan turvallisesti ja ei ole enää mitään sellaista uhkaa, niin sitten toki se olotila, niin kun, että sitä saisi sitten turvallisemmaksi, jos siellä on paljon pelkoja. Ja turvallinen arki on tosi tärkeä ja yleensä se rytmi, mikä voi olla tosi vaikea, niin se on yleensä semmoinen turvaa tuova sitten kuitenkin niin kuin kaikessa tylsyydessään. Ja toki tuo hyväksyminen ja ymmärtäminen niihin omiin tunteisiin. Ja no, ainakin niin kuin se ymmärtäminen, jos ainakin aluksi voi olla tosi vaikea hyväksyä, että mitä kaikkea hankaluutta siellä arjessa voi olla. Myötätunto sit itseä kohtaan ja niitä omia asioita kohtaan, ainakin vastamyrkkyä sille häpeälle. Ja turvallisessa paikassa asioiden jakaminen, että on sellainen turvallinen kuulija tai vertaisryhmä tai näin, että siellä voi turvallisesti kertoa niistä asioista ja parhaimmillaan saada sen kokemuksen, että mä en olekaan yksin näiden asioiden kanssa, niin kuin usein on se tunne. Rajat, eli se, että on vaikeus pitää rajoja, voi kuulua siihen, että on ollut traumaattisia asioita siellä taustalla ja voi tarkoittaa esimerkiksi ihan äärimmäistä miellyttämisen tarvetta, että on vaikea mihinkään sanoa koskaan sitä ei-sanaa. Ja tämä on sitten yksi asia, mikä voi uuvuttaa. Toki rajat voi olla myös ylikehittyneet, että sanotaan se ei niin kuin aina. Silloinkin, jos toinen kysyy jotakin, että ei kerkiä sanoa lausetta loppuun, kun on se ei, en tule, enkä tee, en halua, että niinkin päin. Omien ajatusten kanssa työskentely, että se on tosi tärkeää, että mitä oma sisäinen puhe on, minkälaisia uskomuksia on itsestä, mitä mielessä liikkuu, ja toi kehon merkitys, että miten saada kehosta niin kuin turvallinen paikka. Ja ihan vaikka viimeisimpiä, mitä olen vaikka viime päivinä kuullut, niin esimerkiksi avaanto on ollut jollekin ihan loistava, rauhoittamaan sitä hermostoa. Hallinnan tunteen lisääminen tässä ei tarkoita niinkään mitään mahdotonta kontrollointia, vaan että
jos on sellainen tunne, että kaikki on jotenkin ihan hallitsematonta ja kaaosta, niin miten saisi sinne elämään sellaisia juttuja, jotka jotenkin tukisi sitä, että tulee se olo, että joo, tämä on mulla niin kuin hallinnassa, että tämä asia on sellainen. Ja voi olla vaikka ihan tiettyyn vuorokausirytmiin tai asioihin liittyviä juttuja. Asioiden loppuun saattaminen on tosi tärkeää, koska traumassa on kyse siitä, että jokin on jäänyt kesken. Siksi sitä eletään ikään kuin uudestaan. Ja tuo asioiden loppuun saattaminen tarkoittaa ihan vaikka, että vie roskapussin ulos, niin se voi olla aika palkitseva. Tekee asian loppuun. Joskus se on joku tehtävän, opiskelujen loppuun saattaminen. Mutta siis paljon pienemmät asiat myös. Ja näin voisi sitten lyhykäisyydessään kauniisti sanoa, että jos ne menneisyyden tapahtumat on voitu käsitellä, ehkä sitten, jos on dissosiaatiosta kyse, persoonallisuuden osia yhdistetty tai niin, että siellä arjessa tulee joka tapauksessa vaikka tiiminä hyvin itsensä kanssa toimeen, on sitä realisoituminen, että mitä kaikkea mulle on siellä elämässä tapahtunut, miten se on minuun vaikuttanut. Ja usein on niin, että jossain kohti on myös sen surutyön paikka, että mitä kaikkea tämä, että on kohdannut niitä traumoja, niin on mulle elämässä tarkoittanut ja miten se on minuun vaikuttanut. Mutta tavoitteen aina, että voi olla läsnä siinä omassa elämässä ja hetkessä ja ikään kuin, omistaa se omaan elämänsä ja myös niin kuin tietyllä tavalla omaan kehonsa ja mielensä. Tuolla on noita muutamia lähteitä. Ja lopuksi sitten terapia koira Kikaan kuvaa siellä vielä. Ja nyt mä tiedän, että mä oon muutaman minuutin jo tässä mennyt yli. Ja kohta on aika kiittää. Ja yritän täältä sätistä vielä katsoa sitten, olisiko tänne tullut jotain kysymystä. Tänne voi laittaa nyt vielä jotain kysymystä, jos tulee mieleen. Ja onko niin, että tällä hetkellä ei tule sit mitään? Joo, ja ei ole Facebookinkaan puolelta tullut. Okei, no sitten haluan kovasti kiittää kaikkia kuulijoita ja ehkä vielä muistuttaa siitä, että tunti on aika lyhyt aika, niin tässä on paljon sellaista, missä on vähän niin kuin oijottu niitä mutkia, mutta mä toivon, että joku ajatus jää ja tietoa on siis paljon saatavilla onneksi ja yleensäkin traumoista se tietoisuus lisääntyy. Ja mä vielä omasta työstäni ehkä sen verran haluan sanoa, että jos mä olen kohta 30 vuotta työskennellyt niin sairaala kuin lastensuojelun maailmassa kuin psykoterapia maailmassa ja kouluttajana, niin esimerkiksi masennuksen, ahdistuksen, syömishäiriön, kaikkien tämän tyyppisten takana niin on lopulta ollut aina jotain traumoja. Ja niiden löytäminen ja käsittely on sitten kyllä ihan hurjan paljon auttanut sitä elämää. Mutta näiden asioiden kanssa on hyvä olla hereillä. Mutta nyt siis kiitän kaikkia ja tuolla vielä näkyy, mistä minut löytää somesta ja saa siis laittaa myöhemminkin mulle kysymystä, jos tulee niin kuin mieleen jotakin, mikä jäi mietityttämään tai just kuulosti jotenkin tosi vaikka oudolta, että mitä ihmettä toi tarkoitti, niin saa kysyä myöhemminkin. Hyvä. Kiitos.